No niin, käydään ensimmäiseksi läpi tämä pitkä häntä -teoriaa. Ja mä olen piirtänyt tähän taululle tänne, että minkä näköinen on pitkä häntä. Se on aika yksinkertainen, se on tällainen kuva. Ja tämä lähti liikkeelle siitä, kun sellainen kirjailija kuin Chris Anderson kirjoitti kirjan The Long Tail. Ja tämä on siis taloustiedettä ja taloustieteen oikeastaan peruskysymys, että mitä tapahtuu kysynnälle, kun tarjonta ei enää ole rajoitettua. Ja Chris Andersonin väite on, että kysyntä häviää tänne pitkään häntään, eli että me ihmiset olemme luonteeltamme sellaisia, että itse kukin meistä haluaa kovin erikoisia ja erilaisia asioita. No, millä tavalla kysyntä on sitten ollut rajoitettua tähän päivään saakka? Niin jos otetaan esimerkiksi kirjakauppa, niin kun te menette kirjakauppaan käymään, niin se on rajoitettu tässä kohtaa suurin piirtein. Eli kirjakaupassa on ehkä 10 000 kirjaa. Ja jos te sieltä yritätte kirjan etsiä, niin teidän pitää yksi näistä valita. No, miksi se on rajoitettu siellä kirjakaupassa se tarjonta? No sen takia, että sitä suosikkikirjaa, ensimmäistä kirjaa myydään valtavan paljon. Eli ehkä tuolla Helsingissä jopa tuhansia kappaleita ja seuraavaa kirjaakin hyvin paljon. Mutta sitten siellä kirjakaupassa on hyvin paljon sellaisia kirjoja, joita myydään vain 1 tai 2 tai 3 kappaletta 3 kuukauden sisällä. Ja nämä ei ole kirjakauppiaan kannalta kannattavia, joten hän rajoittaa sen hyllytilan niin, että sitä ei sit liikaa ole sitä hyllytilaa. Mutta tämä rajoite voidaan poistaa sillä tavalla, että siirrytään tähän IT-maailmaan ja digitaaliseen maailmaan. Ja teille varmasti on tuttuja nämä levykaupat, jossa levyt ovat digitaalisessa muodossa. Niin jos menette niitä katsomaan, niin niissä löytyykin tänä päivänä, niin taitaa parhaimmissa olla jo 5 miljoonaa levyä. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä levyjen joukossa on kenties sellaisia, joita ei myydä kuin 1 kappale 2 vuodessa. Mutta että käytäntö on osoittanut, että näillekin löytyy ostajia. No se, miksi tämä pitkä häntä on tärkeä, on se, että tällä alueella on uusi markkina, jota aikaisemmin ei oikeastaan ole ollut. Ja tämä markkina, jotkut väittää ja Anderson väittää, on 20% kaikista markkinoista. Eli erikoisuuksissa on kasvun mahdollisuus. Kaikki, jotka tavoittelevat näitä erikoisuuksia, niin ne voivat löytää kasvua. Tämä on pitkähäntäteoria yksinkertaisuudessaan. Tutustu sinä kavereittes kanssa ja kysy, että mitä erikoisuuksia eri ihmiset ovat ostaneet esimerkiksi nettikaupan kautta, musiikkikaupan kautta, ja sitä kautta ehkä huomaat, että näiden erikoisuuksien ostaminen on myös käytäntöä. Kiitoksia.